Tänään lämmitetään savusauna. Just hain säkillisen puuta ja sit laitetaan tuleet tuonne. Miten se onnistuu? Mulla on tällaiset vaan mukana. Nyt palaa. Viiä kottikärryllä savusauna, maitotonkassa vesiä. Miettikääpä sitä, että ennen aikaa on viety tämmöisissä tonkissa maitolaiturille maitoa, mut nyt siinä on 2 kylmävesitonkkaa ja 1 tonkkaa täällä lämpimässä. Tässä lämpimää kyllä käet hyvin. Koneen saavi tuli noita hiiloksia. Nyt sitä on häkäilyt lyöty ja aurinkokin paistaa yhä kirkkaana taivaalla ja toukokin nauttii. Vai mitä? Mitäs sinä sanot? Saunan lämmitys. Et sinä syö sitä. Hei. Hyvää juhannusta.